No heippa kaikille! Taas meillä on tämän päivän tulkinnan aika. Toivottavasti teidän viikko on lähtenyt ihanasti käyntiin. Lähdetään katsomaan, että mikä on meidän aihe tänään. Korkein voima, valo, rakkaus. Mikä on se viesti tähän hetkeen meille kaikille tiedoksi? Meidän korkeimmaksi parhaaksi, iloksi, valoksi, rakkaudeksi, opastukseksi, ohjaukseksi, rohkaisuksi, neuvoksi. Korkeimman mahdollisen aikalinjan saavuttamiseksi tässä hetkessä. Kiitos. Kiitos, kiitos, kiitos. Milk and honey. Tämä on tämä meidän 5D-kortti. Jälleen kerran. Otetaan nämä pois tieltä. Loyal heart. Uskollinen sydän. A leg up. Mulla tulee ihan sellainen olo, että tässä on jollakulla kyse omasta lapsesta. Täällä on nyt sellainen energia. Se nyt johtuu toki siitäkin, että siellä on norsuvauva ja sitten siellä on jääkarhu, äiti tai isä, jonka selkään on pieni jääkarhu kiipeämässä. Katsotaan. Tällaisena välihuomautuksena, että jollakulla voi olla tällainen tilanne, mutta siellä näkyy uskollinen sydän. Uskollinen sydän. Tässä tulee semmoinen yhdessä me onnistumme olo. Otetaan tarotkorteista selvennystä, että mistä tässä on kyse. Maljojen nelonen on siellä pakan pohjalla. Jonkunlainen turhautuminen, katsotaas eteenpäin. Tämä hetki. Tämä on tullut tosi paljon nyt meillä tämä jousimiehen kohtuuskortti. Nyt on jousimiehen aika just alkanut ja tässä on jo niinku sellainen, kun meillä on 4.12. uusi kuu jousimiehessä ja sitten samaa aikaa on auringon pimennys. Itse asiassa se tulee tästä kortistakin mieleen, se auringon pimennys. Tämän kuvan takia. Se energia alkaa lähestyä jo. Mulla tuli eilisessä tulkinnassa jo sellainen olo, että
siinä oli niinku viitteitä siitä energiasta, mikä tässä on ihan meillä näillä näppäimillä tulossa. Katsotaan. Menneisyys. Wow, maljojen ysi. No, tämä kuva kertoo kyllä kaiken. Tämä on se energia, mistä mä aina sanon. Tämä maljojen ysin energia on se, mihin meidän pitäisi pyrkiä meidän omassa elämässä aina. Tämä on juuri se. Ja tämä tarkoittaa myös sitä, että sun toiveet tulee toteutua. Täällä pakan pohjalla näyttää siltä, että ei varmaan tuu, en usko. Mut kyllä tulee. Tulevaisuus, ja se näkyy täälläkin. Huhu, sauvojen ässä. Fokus. Maljojen kakkonen, tässä on nyt se uskollinen sydän. Lähestymistapa. Lanttien nelonen. Tämä on nyt se, mitä tämä tulkinta koskee. Tämä energia. Lanttien nelonen ja maljojen nelonen. Se on, sanotaan, että se on se punainen lanka tässä. Miksi tämä viesti tulee tähän? Ja oppiläksy. Lanttien kuningatar. Quite a catch. Meidän quite a catch -kortti. Sä oot aikamoinen saalis. Niin sanotusti. Mä otan tuota tähän heti. Pari selvennystä. Mä haluan lisätietoa tästä. Lanttien nelosesta ja maljojen nelosesta. Ja sit lähdetään katsomaan. Ihan muutama kortti vaan. Tai sit neuvo. Neuvo tai lisätieto. Nyt sieltä tuli liikaa. Lisätieto tai neuvo tälle. Näin mennyt tuonne enää, eli se on sitten siinä. Meillä on siellä Lanttien kuningatar täälläkin. Eli sauvojen kakkonen, kuolema, Lanttien kuningatar ja Lanttien kymppi. Tämä riittää. Sitten mä käännän kameraa ja lähdetään katsomaan tätä läpi. No niin. Tässä on ihan huikea energia. Tää on juurikin nyt tätä uuden kuun jousimiehessä energiaa, mikä tässä näkyy. Jousimiehen energia. Tää auringonpimennys ja kaikki. Täällä on maljojen ysi, oma voima, sydän auki. Mä haluun puhua mun totuutta. Mä haluun tehdä sitä, mitä minä rakastan. Mä haluun puhua rakkaudesta käsin mun omaa totuutta ja ilmaista mun rakkautta ja mun elämää. Ja se näkyy tässä ja nyt. Ja tämä on ihan loistava aika näiden asioiden eteenpäin viemiselle, jos et ole aikalinjalla vielä tässä kohtaa, mutta joku on.
tämä Milk and Honey, maitoa ja hunajaa kortti, on semmoinen runsauden, siinä on runsauden maku. Siinä on sellaiset mahdollisuudet mukana, jotka syntyy nimenomaan sieltä aitoudesta käsin. Sieltä sen runsauden vaalimisesta käsin ja luottamuksesta käsin. Ja se on läsnä tässä maljojen ysissä. Tässä maljojen ysissä tiedetään, että mä tuun saamaan sen, mitä mä toivon. Ja mä haluan sen, mitä mä toivon. Ja mä luotan siihen, että kaikkiin mun tarpeisiin tullaan vastaamaan. Tässä vaiheessa me saavutaan siihen meidän elämän makeaan aikaan. Siihen aikaan, mikä maistuu makealta. Me päästään nauttimaan tästä maidon ja hunajan maasta. Just siitä, minkä kaikki haluaa kokea. Ja meidän kaikki aistit on auki silloin. Me tunnetaan syvemmin. Me tunnetaan korkeammin. Me ollaan innokkaita. Me ollaan intohimoisia sitä meidän omaa tekemistä ja sitä meidän omaa aitoa itseä kohtaan. Me puhutaan meidän totuutta. Me ollaan rehellisiä omia itsejämme, eikä me välitetä siitä, mitä kukaan ajattelee. Ja tämä on se, mitä yksilötasolla meillä täytyykin tapahtua. Että me voidaan kollektiivina saavuttaa voima. Tämän täytyy ensin tapahtua yksilötasolla. Ja tämä aika on kullan arvosta. Se, kun me saadaan kokea se, että miltä se tuntuu, kun me tullaan sinne meidän autenttisuuden energiaan. Miltä se elämä silloin maistuu? Runsaus on energiaa ja me eletään osana sitä. Täällä tiedetään, täällä maljojen ysin energiassa se, että mä oon mitä mä haluan olla. Mä tiedän mitä mä haluan tulevaisuudessa tehdä. Mun kaikki toiveet tulee toteutua. Mun elämässä on läsnä ilo, onnellisuus, rakkaus, täyttymys, kaikki ne positiiviset asiat, kaikki ne, mitä mä oon tältä elämältä toivon. Ja sit siellä näkyy pakan pohjalla maljojen nelonen. Tämä tarkoittaa sitä tässä kohtaa, että mä en tartu. Täällä on nyt tämä yksi malja, mitä tarjotaan täällä kulmassa. Hän ei katso sitä kohti. Hän näyttää niinku tylsistyneeltä, mutta nyt kun tämä on tämän tulkinnan yhteydessä, niin tämä on itse asiassa se perinteinen tarotpakka, se maljojen nelonen, missä on tämä meidän jättikokoinen popcorni, joka tarjoaa tätä drinkkiä tälle ihmiselle. Näin niin kuin humoristisesti sanottuna, pilvihän se on. Mutta mä en enää tartu niihin maljoihin, jotka ei tuo mulle täyttymystä. Koska mä tiedän, että mulle on uusi mahdollisuus, se näkyy täällä. Mulle on uusi mahdollisuus, mulle on uusia upeita mahdollisuuksia tulossa. Mä en tartu mihinkään sellaiseen, joka ei ole minut täyttävää.
se näkyy tässä ja se on oikein, koska se semmoinen muiden ihmisten miellyttämisen tarve ei kuulu tälle matkalle. Muiden ihmisten miellyttäminen on eri asia kuin sitten taas huomaavaisuus ja rakastava energia muita kohtaan. Te tiedätte, mitä mä tarkoitan. Mä tarkoitan sitä toksista energiaa, jossa ja johon meidät on ohjelmoitu meidän elämän aikana. Tässä sitä ei enää oteta vastaan, vaan katse on kääntyneenä jonnekin muualle. Eli sen aika on ohi. Se ei käy mulle enää. Mä en suostu siihen enää. Ja siellä todetaan tässä kohtuuskortissa tässä hetkessä, että se, missä mä oon ollut ennen, ehkä ne ihmiset, keiden kanssa mä oon toiminut, ehkä se työpaikka, mikä ikinä onkaan sulla kyseessä, niin mä en enää halua sitä. Ja nyt mun on ok muuttaa suuntaa, koska mä oon tässä energiassa ja mä tiedän, että se on ok. Mä tiedän, että mä en ole epäonnistunut. Tässä ollaan jo sellaisessa energiassa, että siellä ei itse asiassa edes mietitä enää tätä. Tässä ollaan jo sillalla astumassa tähän runsauden maailmaan. Ja se kuvaa myös tätä hetkeä, tämä kortti. Juurikin tätä uusi kuu jousimiehessä energiaa. Mä haluun omistautua. Siitä kertoo tää loyal heart täällä. Mä annan sydämeni niille asioille, mitä minä rakastan. Ja silloin, jos me ollaan lojaaleja. Silloin kun me ollaan uskollisia niille meidän unelmille. Silloin kun me ollaan uskollisia niille meidän omille toiveille, meidän omille suunnitelmille. Ja me pystytään samaan aikaan ikään kuin pysymään joustavana. Ja me pysytään myös uskollisena sille ajatukselle, että me halutaan palvella myös muita. Sitä tarkoittaa myös tämä uskollinen sydän. Niin silloin se runsaus tulee meidän osaksi. Eli vaikka mä sanoin, että täällä maljojen nelosessa näkyy se, että mä en enää ota ihan mitä tahansa maljaa vastaan, niin sillä ei suinkaan tarkoiteta sitä, että me ei oltaisi uskollisia muille, vaan se on tärkeää. Että me tässä energiassa, silloin kun me astutaan tähän energiaan, niin se on sellainen energia, jota kuuluu jakaa muille. Ja se näkyy täällä. Se on tää leg up. Täällä tää jääkarhu äiti tai isä ottaa pienemmän kyytiin. Koska täällä on se ylitse vuotava energia. Se kuuluu jakaa eteenpäin. Me ei olla astumassa enää siihen service to self -energiaan, vaan service to others. Mutta meidän täytyy ensin saavuttaa tämä maljojen ysin energia. Juurikin tämä, mikä siellä on jo saavutettu. Silloin me koetaan sellainen rakkaus, sellainen onni, siellä on aarrearkku tuolla hänen jaloissa. Sellainen runsaus, joka on jo niin suuri, että siitä riittää jaettavaksi ja annettavaksi muillekin. Niin kauan kuin se meidän oma malja on niin, että se meidän energia vuotaa, juurikin esimerkiksi sellaisiin paikkoihin, että me halutaan vaan miellyttää muita. Koska niitä ihmisiä riittää,
meillä on vaan tähän energiaan mennessä ikään kuin kehittynyt jo se kyky, että me pystytään näkemään sen läpi, että mistä tässä on kyse. Uhrautuminen, itsensä uhraaminen ei ole se juttu. Me ei voida auttaa muita, jos meillä ei ole itsellä, mistä me autetaan. Se on ihan ensimmäinen asia, mitä meidän täytyy kollektiivina saavuttaa. Meidän täytyy olla sellaisessa energiassa ja sellaisissa olosuhteissa, sellaisessa elämäntilanteessa itse ensin, että me pystytään auttamaan muita. Sen takia esimerkiksi, kun täällä on lanttejakin näkyy, lanttien kymppi ja lanttien kuningatar, niin raha tulee puheeksi. Raha on tärkeä asia. Silloin, kun se on oikeissa käsissä, me ei pystytä auttamaan muita millään tavalla, jos meillä ei ole, mistä me voidaan sitä muille ammentaa, niille, jotka sitä tarvii. Ja silloin, kun meillä on hyvä sydän, ja me ollaan valmiita, meillä on uskollinen sydän, niin silloin me pystytään esimerkiksi rahallisesti auttamaan muita. Ja universumi on aina meille lojaali. Aina. Silloin kun siellä on tämä rakkaus mukana. Mutta se edellyttää tämän muiden miellyttämisen halun poistumista ensin meidän elämästä, jotta me pystytään tähän. Se voi olla, että no, joko sä oot vaihtanut kokonaan suuntaa siellä, tai sit sä oot, sun tavoite on edelleen sama, mutta sä oot löytänyt uuden reitin sitä kohti. Ja tässä energiassa kaikki se mennyt muuttuu rauhaksi ja rauhallisuuden tunteeksi. Silloin kun me seurataan meidän sydäntä ja meidän aitoutta, me ollaan läpinäkyviä, me ollaan täysin omia itsejämme. Silloin me ollaan tilanteen tasalla. Silloin meillä on kontrolli meidän elämästä. Ja silloin tämä maljojen ysi voi vetää puoleensa sen maljojen kympin energian, joka on se täyttymys. Se tapahtuu siinä ikään kuin sivutuotteena. Siellä on tasapaino, siellä on harmonia. Siellä on parantava energia, parantamisen, paranemisen energia. Ja sitä kautta löytyy tämä läpimurto. Tämä sauvojen ässä. Se on läpimurto kaikelle uudelle meidän elämässä. Uusille projekteille. Mille tahansa uusille ideoille, uusille aluille. Se on inspiraatio, motivaatio. Se voi olla uusi rakkaus, se voi olla mitä tahansa. Silloin kun se soihtu syttyy siellä palamaan, se sauvojen ässä. Ja täällä on myös se yhteys universumiin auki. Siellä on kolmas silmä auki. Siellä tämä voima saavutetaan silloin, kun me ymmärretään, että me ollaan osa universumia ja että meillä on lupa olla omia itsejämme. Henkisyys nimenomaan auttaa ihan valtavasti tässä, tällä polulla, tällä voimaantumisen polulla. Se auttaa meitä kytkeytymään pois näistä vanhoista ohjelmoinneista, mitä siellä on ollut aikaisemmin. Ja niin monilla nimenomaan empaatikoilla on juurikin tämä. Se tulee nyt se muiden miellyttämisen tarve. Mä en oikein keksi muuta niin kuin sanontaa siihen, mutta
se on sitä, että meidän niin kuin ikään kuin täytyy olla läsnä sellaisissa tilanteissa muille, joissa se meidän oma maljakaan ei vielä ole ihan ylitse vuotava. Ja silloin se ei ole tasapainossa se energia. Täällä on meillä, niin kuin näette tässä, missä pyydettiin fokusoimaan tähän maljojen kakkoseen, niin siellä näkyy tasapainoinen energianvaihto. Siellä se virtaa maljasta maljaan ja näin se kuuluu ollakin. Nimenomaan tällä tavalla se kuuluu ollakin. Se on yhteistä ja se on molemmin puolista, se on tasapainoista. Tämän myötä tapahtuu myös sitten, silloin me löydetään, kun tämä tarkoittaa myös liittoon ryhtymistä, niin silloin me vedetään puoleemme, jos sulla on rakkaudesta kyse, niin silloin me vedetään puoleemme samanlainen lojaali sydän, samanlainen antava toinen osapuoli. Mutta meidän täytyy ensin itse edustaa sitä, mutta siinä on se hiuksen hieno ero, mikä täällä on jo opittu, että se muiden puolesta uhraaminen, se, että me ollaan aina ja koko ajan läsnä, niin siihen ei kukaan ihminen pysty, ei kukaan, mutta siihen meitä on opetettu. Me uskalletaan sanoa, että mä en pysty, mä tarvin tämän ajan nyt itselle, että ei. Mä en nyt pysty lähteen kyyditsemään sua sinne paikkaan, mutta tää tuli jostakin nyt. En pysty lähteen kyyditseen sua sinne paikkaan, mihin sä haluat mennä. Et nyt sun täytyisi niinku pystyä turvautumaan johonkuun toiseen. Ja te varmasti ymmärrätte sen eron, mitä mä tarkoitan. Eli mä en tarkoita sitä, että kaveria ei jätetä. Se kuuluu nimenomaan tähän energiaan, tähän oikeaan energiaan, se, että kaveria ei jätetä. Mutta te tiedätte, mitä mä tarkoitan. Kaikenlaisissa tällaisissa ihmissuhteissa on se tasapainoinen, harmoninen, toisiaan parantava energia. Siellä on molemmat vahvoja. Sitten tulee niitä tilanteita parisuhteissa, joita voi verrata semmoiseen tilanteeseen, että kun on kaksi helmenkalastajaa. Helmenkalastus tapahtuu sillä tavalla, että kaksi miestä tai oli sukupuoli mikä tahansa lähtee veneellä merelle ja toinen seisoo veneessä vahtimassa, että mitään ei tapahdu. Toinen seisoo siellä ylhäällä, katsoo, että ei tule haita paikalle, jos ollaan eksoottisemmissa vesissä kerran. Hän tarkkailee tilannetta ja pitää huolen sillä välin, kun toinen sukeltaa hakemaan sitä helmeä sieltä merenpohjasta. Ja näin se toimii. Silloin kun on aika toisen olla vahva, niin toinen voi sukeltaa. Ja se sama toimii myös toisinpäin. Tämä on sellainen niin kuin terve energia siinä toiselle antamisessa. Ei niin, että sä olet aina se, joka seisoo siellä veneessä vahvana, pitäen huolen asioista, niin että se on aina se toinen, joka sukeltaa. Te tiedätte senkin, että tilanteet vaihtelee. Mikään ei ole niin mustavalkoista, mutta saatte siitä niin kuin tarinasta kiinni, mitä mä haen tällä ihan varmasti.
Ja silloin meillä on myös niin kuin itsellä sellainen olo, että me saadaan apua muilta. Me annetaan apua, me saadaan apua muilta. Me ollaan täällä jo sellaisessa energiassa, että me rohjetaan ja uskalletaan myös pyytää itse apua. Jos me ei pystytä ottaa osaa johonkin asiaan jossakin hetkessä, niin meidän ystävät ymmärtää sen. Ne kunnioittaa sitä ja ne ymmärtää sen. Siitä ei loukkaannuta. Vaan me ollaan jo sellaisessa tilanteessa itsemme kanssa, että me tiedetään ihan tasan tarkkaan, että mihin me käytetään meidän energia. Ja jos meillä on jotakin esteitä esimerkiksi, niin ne meidän ympärillä olevat ihmiset ymmärtää sen. Eli siellä ei ole niinku sellaisia epäterveitä niinku riippuvuussuhteita enää. Jos sun ystävä peruu teidän tapaamisen ihan viime hetkillä, kuinka sä suhtaudut siihen? Te olette sopinut tapaamisen ja hän joutuu perumaan sen tapaamisen ihan viime hetkillä. Kuinka sä suhtaudut siihen? Kunnioitatko sä sitä, että hän toimii, kuten hän parhaaksi näkee? Ja mä voisin väittää, että koska mä oon itse kokenut tämän, silloin, jos sä seisot omassa voimassa, niin se ei haittaa sua oikeasti. Sulle ei ole mitään syytä loukkaantua, koska sä et tavallaan jää mistään paitsi. Silloin, jos sä ihan oikeasti seisot sun omassa voimassa, niin se ei haittaa sua. Ja silloin, jos sulla on tällaisia ystäviä ympärillä, niin se on aivan valtavan harmonista. Siellä ei ole minkäänlaisia riippuvuussuhteita, mutta silti siellä on samaa aikaa rakkaus ja läsnäolo olemassa. Eli tämäkään ei tarkoita sitä, että siellä oltaisiin piittaamattomia puolin ja toisin. Tämäkään se ei tarkoita sitäkään, että siellä oltaisiin epälojaaleja toisia kohtaan, vaan siellä kunnioitetaan, siellä on niin valtava luottamus silloin siinä jutussa läsnä. Siellä tiedetään, että jos näin käy, ja se on yksi asia, mikä on ollut monilla, että joku saattaa tuntea, että hänen ei kuulu esimerkiksi mennä johonkin tapaamiseen. Hänen ei kuulu mennä sinne. Ja hän ilmoittaa, että nyt hän ei pääse tulemaan. Niin se, että uskaltaa ensinnäkin tehdä niin. Tosi moni menee paikalle, vaikka intuitio sanoo. Täällä oli meillä se intuitio, se on tärkeässä osassa. Intuitio sanoo, että mun ei kuulu tehdä tätä, mutta silti hän toimiikin toisin. Silloin hän astuu siitä omasta ohjauksesta sivuun. Oikeasti. Ja intuitio on eri asia kuin esimerkiksi laiskuus tai välinpitämättömyys. Mä en tarkoita sitä. Vaan hän tietää, että tämä juttu ei nyt ole häntä varten. Hänen ei kuulu tulla. Silloin me ei olla myöskään minkäänlaisessa uhrin asemassa. Jos joku peruu tapaamisen sitten taas toisinpäin, meidän suuntaan, ei me loukkaannuta siitä. Me kunnioitetaan, koska me on itse koettu se, kuinka vahva se on se tunne, jos meidän intuitio sanoo, että nyt mun ei kuulu mennä tonne, mun jostain syystä kuuluu olla nyt juuri jossakin muualla silloin. Silloin kun me seurataan sitä meidän intuitioa, niin me ei koskaan eksytä harhaan. Ja meidän kuuluu sitä kunnioittaa.
jokainen illallinen, jokainen tapaaminen, jokainen palaveri ei ole meitä varten. Ja me tunnetaan se. Me tiedetään se kyllä. Että liittyykö se siihen meidän sielun tehtävään juurikin se tapaaminen. Eli meidän kuuluu myös kiinnittää huomioa sellaisiin asioihin. Mutta tämä on niin monimuotoinen tämä asia. Eli nämä ei todellakaan ole niin mustavalkoisia, vaan näihin liittyy paljon, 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 paljon muitakin asioita. Silloin kun me tunnustellaan näitä asioita, että millä energialla me tehdään niitä, millä energialla me jätetään tekemättä, mitkä on niitä asioita, mihin me päätetään suunnata meidän energia. Se on ihan valtavan tärkeää. Ajan käyttö on yksi tärkeimmistä asioista meidän elämässä, koska aika on sellainen, että se on, sitä ei saa edes rahalla takaisin. Se on tosi, tosi tärkeää. Ja silloin, jos me suunnataan meidän energia, silloin kun me astutaan siihen meidän elämän tehtävään, jos me suunnataan meidän energiaa vääriin asioihin, niin se on pois siltä meidän elämän tehtävältä. Ja silloin, jos meillä on sellaiset ihmiset, sellainen parisuhde, sellaiset ystävät, sellaiset liikekumppanit, sellainen työ, sellainen työympäristö, joka on oikeanlainen, niin se ymmärtää sen. Se ei esimerkiksi loukkaannut tai hätäännyt tai ole riippuvainen jollain epäterveellä tavalla, jos meistä ei kuulu, jos me ei heti vastata viesteihin, jos me ilmoitetaan, että meillä ei ole nyt aikaa vastata tai muuta. Ei. Vaan sellainen riippumaton, itsenäinen, tällainen maljojen ysin kaltainen energia. Jos se on siellä toisissa osapuolissa myös, niin se tietää silloin, että asia on näin. Koska silloin me ollaan itsenäisiä. Silloin me ollaan autenttisia omia itsejämme. Ja silloin kun me löydetään se seura, ne ystävät, se rakkaus, se työ, jossa me saadaan olla autenttisia, aitoja, omia itsejämme, niin se on tätä maidon ja hunajan makealta maistuvaa energiaa. Ja siellä on läsnä rakkaus. Me ollaan päästetty täällä sellaisista uskomuksista, sellaisista ohjelmoinneista irti, jotka ei palvele meitä enää. Me autetaan muita, me annetaan muiden auttaa myös meitä. Ja jos me pyydetään apua, niin me saadaan sitä apua. Me ollaan sellaisessa tilanteessa tässä energiassa, että me, kun mä tiedän, jotkut tekee sitä, että he ei pyydä apua, he ei uskalla esimerkiksi pyytää apua, koska sehän vaatii rohkeutta, niin silloin jotkut ihmiset olettaa, että muiden siinä ympärillä olevien pitäisi olla ikään kuin ajatusten lukijoita ja tietää, milloin he tarvii apua. Mutta silloinhan, jos on rohkea, omassa voimassa oleva ihminen, niin hän uskaltaa pyytää apua. Se on reilu teko kaikkia kohtaan. Ja silloin sitä apua saadaan myöskin. Ja se toimii, se on aina kaksisuuntainen tie, koska siellä on se rakkaus läsnä. Siellä on se molemminpuolinen virta. Ja siellä on se apu, se legappi. Silloin kun me pyydetään apua, niin me asetetaan itsemme haavoittuvaan asemaan. Me ei pystytä selviä tästä elämästä yksin. Ja silloin kun me ollaan rohkeita ja me uskalletaan pyytää apua, niin me huomataan, jos me ollaan oikeassa ympäristössä, oikeiden ihmisten kanssa, niin silloin me sitä apua saadaankin. Ja siellä kaikki seisoo omassa
voimassaan ja antaa jokaisen olla juuri sellainen kuin on. Siellä ei ole riippuvuussuhteita. Se devil-energia ei kuulu tällaisiin ihmissuhteisiin enää. Koska se ei kuulu sinne meidän omaan energiaan enää millään tavalla. Ja silloin me saadaan intuitio ja tämä voima, tämä aitous, meidän sydän, se meidän lojaali, uskollinen sydän, omaa itseä ja muita kohtaan. Silloin me saavutetaan tämä läpimurto. Ja tämä on juurikin tätä uusi kuu jousimiehessä, auringon pimennys, energia. Siellä on se aitous. Jousimiehet tunnetaan siitä, että ne sanoo just niin kuin ne ajattelee. Just niin kuin asia on. Jos haluat rehellisen mielipiteen joltakulta, niin kysy se jousimieheltä. Mutta on valmis ottaa vastaan se vastaus, mitä sieltä tulee. Se on sitä niin kuin aidoimmillaan. En mä sitä tarkoita, että kaikki jousimiehet olisi sellaisia, mutta se jousimiehen energia on meissä kaikissa. Se on kaikissa muissakin horoskooppimerkeissä. Et mä en tarkoita pelkästään jousimiehiä, vaan sitä, että se jousimiehen energia aktivoidaan meissä nyt, tässä hetkessä. Se aitous. Ja silloin, kun me uskalletaan puhua sitä meidän omaa totuutta, niin tämä maailma muuttuu. Silloin me pidetään puolemme, silloin me pidetään myös muiden puolia. Ja silloin me seisotaan vakaasti kahdella omalla jalalla. Ja silloin tämä maailma muuttuu. Me tiedetään silloin, että meillä on aina, kakkoset tarkoittaa valintaa. Me tiedetään silloin, että aina on olemassa valinta. Me voidaan aina valita itse, me ei olla uhreja. Vaikka me kuinka koitettaisiin selittää itsellemme, että en mä voi lähteä sieltä koska. En mä voi lähteä sieltä, koska siellä on jotakin rakenteita, siellä on sellainen ja sellainen palkka. Siellä on sitä ja tätä. Nyt tulee aika kovaa tekstiä. Toivottavasti ei tule liian isolla energialla. Me kovasti koitetaan niin kuin selittää itsellemme tämmöisiä, mutta ei se pidä paikkaansa. Se ei oikeasti pidä. Me voidaan aina valita. Aina. Ihan aina. Me saadaan aina valita. Ja silloin me pystytään tekemään terveitä valintoja, kun me ollaan meidän omassa voimassa. Silloin me ei enää pidetä kiinni mistään vanhoista rakenteista. Me ei pidetä kynsin ja hampain kiinni siitä mistä tämä nainen tässä pitää. Onko se sitten palkkapussi vai onko se mitä se edustaa kenelläkin meistä. Mutta me ei pidetä enää siitä kiinni, koska se ei enää... Se ei riitä enää. Se ei ole sitä meitä, sitä meidän aitoutta. Me tiedetään, että toisaalta taas kun katsoo näitä nelosia, niin me tiedetään, että me ei oteta mitä tahansa maljoja, me ei oteta mitä tahansa illallisia vastaan, vaan me kauniisti käännetään pää toisaalle ja hän niin kuin sulkee itsensä, että ei nyt. Tämä ei nyt kuulu tähän mun juttuun. Tämä. Me osataan silloin sulkea niitä vääriä vaihtoehtoja pois sieltä myöskin. Koska silloin kun me ollaan aitoja omia itsejämme, niin mä ainakin toivon kohtaavani ihmisiä, jotka on mahdollisimman aitoja ja läpinäkyviä ja sanoo niin kuin asiat on, koska sellainen ihminen auttaa myös mua paremmaksi itsekseni, koska hän peilaa silloin paremmin minua. Silloin kun mä seison omassa voimassa tässä maljojen ysin energiassa,
niin jos joku puhuu omaa totuuttaan, hän sanoo mulle mielipiteen esimerkiksi mun toiminnasta, että mä oon toiminut jollain tavalla väärin tai kertoo mitä tahansa itsestään, että hän on tehnyt tämmöisen valinnan elämässään tai muuta, niin silloin kun hän on aito ja hän sanoo asiansa suoraan, niin voi vitsi, jos se triggeröi mua, se mitä se toinen ihminen sanoo tai tekee, niin kun mä oon omassa voimassa, niin mä hiffaan, että hetkinen, miksi mä triggeröidyn tästä? Miksi mä triggeröidyn siitä, että tämä ihminen ei halukkaan tavata mua tai että hän ei nyt pääsekään, vaikka me oltiin sovittu, että me tavataan 2 tunnin kuluttua. Miksi mä triggeröidyn siitä? Eikö mä seiso mun omassa voimassa? Mikä mua vaivaa? Tai jos hän antaa palautetta, niin jos se menee mulla tunteisiin, tämmöisen aidon ihmisen palaute, niin jos se menee tunteisiin ja mä triggeröidyn, niin haa, hän sai mut astuun ulos sieltä mun omasta linjasta. Mikä varjo mulla on täällä? Miksi tää aito, kaunis kommentti sai mut astuun pois mun omasta voimasta? Meillä on aina paranemisen mahdollisuus tällaisten aitojen ihmisten kanssa. Se on kaikista huikeinta, mitä me voidaan meidän elämässä saada. On suorapuheiset, aidot, läpinäkyvät, rehelliset ihmiset. Ja sellaisiksi meidän kuuluu tulla myös itse. Se olisi kauheata huomata ja kokea ja nähdä, koska nythän me aistitaan myös energioita aivan äärettömän herkästi. Miltä tuntuisi tavata ihminen, että hän tulee väkisin tapaamiseen sun kanssa. Hän on ihan väsynyt, hän on rasittunut, hän olisi tarvinnut aikaa itselleen, mutta hän on tullut miellyttämisen halusta silti tapaan sua. Miltä se tuntuisi minusta? Mulle ei ainakaan tulisi niinku siitä hyvä olla. Oikeesti. Ja mehän selvennettiin tätä maljojen ja lanttien nelosta, niin sieltä tuli tämä sauvojen kakkonen ensimmäiseksi. Siellä on se maailma. Se on hänellä omissa käsissä. Hän tietää, että se hänen elämä on hänen käsissään. Ja hän voi valita aina, hänellä on valinnan mahdollisuus. Hän ei koskaan ole uhri. Hän voi valita triggeröitymisen välillä ja hän voi valita onnen välillä. Me voidaan aina valita, jos joku peruu, tämä tapaamisen peruminen nyt pyörii tässä jollain tavalla. Niin jos joku peruu vaikka tapaamisen meidän kanssa, me voidaan aina valita sekin, että kuinka me siihen suhtaudutaan. Me voidaan suhtautua siihen näin, että ihanaa, mä sain 2 tuntia lisää aikaa itselle. Nyt mä kerkeen lukea sitä kirjaa, mitä mä en ole tähän mennessä kerennyt. Nyt mä voin meditoida, nyt mä voin ihan mitä tahansa. Tai sit me voidaan valita, että me pahoitetaan, että meistä tulee mielensä pahoittajia. Ihan joka tilanteessa me voidaan valita. Kukaan ei pysty pakottamaan meitä mihinkään. Tämä on vapaan valinnan maailman kaikkeus. Tämä koko meidän elämä, koko universumi perustuu siihen. Ja silloin me saadaan ne esteet poistettua tämän uudelleen syntymän tieltä. Silloin me luodaan meidän uusi maailma. Silloin me pystytään poistamaan meidän elämän erilaisista hetkistä, elämäntilanteista, kaikesta sellaisia asioita, jotka ei kuulu enää sinne, jotka on ikään kuin tarpeettomia, jotka ei palvele sitä meidän elämän tehtävää. Ja silloin me koetaan se transformaatio, se kuolema, eli se uudelleen syntymä.
Ja se tarkoittaa loppua asioille, tietynlaisille asioille. Ei me voida hyväksyä kaikkea enää, koska meidän aika ja meidän energia on valitettavasti rajallinen niin kauan kuin me ollaan tässä ihmiskehossa. Me ei voida tarttua kaikkiin mahdollisuuksiin. Meidän täytyy osata valita. Ja silloin me joudutaan päästään kaikesta siitä irti, joka ei kuulu sinne. Silloin me päästetään myös irti esimerkiksi päättämättömyydestä, epätietoisuudesta, pysähtyneisyydestä, kaikesta. Aina jotain täytyy lähteä, että jotain voi tulla tilalle. Me joudutaan aina luopumaan jostakin, kun me tehdään joku valinta. Ihan meidän päivittäisissä toimissa. Jos me halutaan antaa tunti aikaa meidän meditoinnille päivässä, niin silloin me luovutaan jostakin muusta. Jos me halutaan antaa tunti lisää aikaa meidän omalle levolle, sille, että me saadaan se meidän malja taas täytettyä, niin me joudutaan luopumaan jostakin muusta. Ja silloin meillä on oikeanlaiset ihmiset meidän ympärillä, jotka ymmärtää sen, koska he on itse samanlaisia. Nyt on nimenomaan tämän energian aika. Ja sitten kun se on uusi kuu vielä, se 4.12., niin se on samalla tämän uuden manifestointia. Tämä on se uusi. Tämä on se uusi, missä luodaan se uusi alku. Nyt on tämän kaiken manifestoinnin aika. Tämän 5D-energian, tämän makean, ihanan elämän. Ja siellä on tämä täyttymys, tämä maalilinja. Näillä neuvoilla pääsee perille Lanttien kuningatar. Hän tietää oman arvonsa. Niin kuin mä sanoin, quite a catch. Mä en keksi oikein mitään semmoista hyvää niinku suomennusta sille, mutta hän tietää oman arvonsa. Hän on aivan huikea. Hänellä on tosi paljon annettavaa muille. Hän on aito, hän on rakastava, hän on sydänkeskuksessa, hän rakastaa ihmisiä, hän rakastaa eläimiä, hän rakastaa luontoa. Hän elää runsaudessa, hän on hyvin, hyvin, hyvin välittävä, ehdoton rakkaus, loyal heart, kuuluu myös tähän. Lanttien kuningattaren energia on ehdoton rakkaus. Avosydämisyys, avokätisyys. Hän on hyvin tasapainoinen, hän on luotettava, hän on uskollinen. Hänellä on hyvä businessvaisto. Ja tuossa oli joku asia, ja nyt se taas meni samaan aikaan, kun mä puhuin. Niin, ehdoton rakkaus. Se on yksi asia, joka tässä maljojen ysin energiassa on tiedossa sulla jo. Mitä tarkoittaa ehdoton rakkaus? Ehdoton rakkaus ei tarkoita sitä, että me käännetään aina toinenkin poski. Se ei todellakaan tarkoita sitä. Vaan siellä on se terve itsetunto olemassa. Silloin, jos me ollaan liikaa sydänkeskuksessa, niin meitä voidaan, siksi meillä on myös äly annettu meille ihmisille. Meillä on se valo, kun siellä on se valo, rakkaus ja voima. Valo edustaa sitä meidän älykkyyttä, sitä meidän aivokapasiteettia. Rakkaus edustaa sitä ehdotonta rakkautta. Mutta meidän pitää ottaa myös se valo, eli se meidän älykkyys käyttöön. Jos me ollaan aina vaan
sydänkeskuksessa, pelkässä rakkaudessa, ehdottomassa rakkaudessa, niin me ei pärjätä silloin tässä elämässä. Me ollaan ihmiselämässä. Niin kauan kuin me seisotaan näillä jaloilla täällä, niin me ollaan ihmiselämässä. Ja silloin me tullaan manipuloiduksi. Silloin me tullaan hyväksi käytetyksi. Näin ei saa tapahtua. Meidän pitää suojella sitä meidän omaa energiaa myöskin. Ja jos meillä ei ole sitä näkökykyä, niin sitä erottelukykyä, että missä ne rajat menee. Rajanveto on myös tosi tosi tärkeää. Se näkyy niin kuin kuvannollisesti tässä Lanttien nelosessa. Meidän on asetettava rajat ja luotettava siihen, että ne ihmiset meidän ympärillä ymmärtää sen, kun me asetetaan ne rajat itsellemme. Me ei voida olla monessa paikassa samaan aikaan. Me ei voida. Jos meidän täytyy olla itseämme varten, niin silloin meidän täytyy olla itseämme varten. Me itse tiedetään se kaikista parhaiten. Ja sen takia me ollaan niin luotettavia, koska ne ihmiset siinä meidän ympärillä kyllä tietää, minkälaisia me ollaan. Ne tietää, että me ei tehdä sitä itsekkyydestä, vaan ne tietää, että me tehdään se jostain muusta syystä. He ei koskaan pahota mieltä. Ja he tietää sen, että he voi yhtä hyvin toimia samoin. Ja me tiedetään, että he on omassa voimassa. Ja he keksii paljon paljon muuta tekemistä, jos me ei päästä esimerkiksi johonkin tapaamiseen tällä kertaa. Että se ei sovikaan meille. Ja se, että me saavutetaan tämä maljojen ysi, niin siellä on tehty ihan valtava työ ennen sitä. Siellä on tehty töitä pitkään. Siellä on tehty paljon, jotta tämä maljojen ysin energia on saavutettu. Ja tämä Lanttien kymppi. Täällä ollaan jo todella viisaita. Täällä ollaan pitkällä. Täällä on rakennettu jotain tosi suurta ja tärkeää. Ja täällä koti on tärkeä, täällä perhe on tärkeä, täällä on vakaa perusta, täällä on hyvinvointi, täällä on runsaus. Täällä saavutetaan unelmat, niin kuin meillä oli täällä maljojen ysissä jo. Täällä saavutetaan ne toiveet. Ihan mahtava energia, siis ihan huikee. Please laittakaa kommentteihin tietoa, että ootte te tällaisessa tilanteessa jo, vai ootteko tulossa tähän tilanteeseen. Mä teen tälle hei jatkotulkinnan vielä, eli linkki löytyy jälleen tuosta tämän videon alta. Ja jokainen jatkotulkinta on maksullinen erikseen. Eli noi jatkotulkinnat on sillai huokeita, että jos ajatellaan, että yksityistulkinnan tekeminen, niin monella tulkitsijalla riippuu tietenkin tulkitsijasta, mutta jos haluaa pitkän, hyvin tehdyn tulkinnan, tarkan niin kuin kokemusta omaavan tulkitsijan tulkinnan, niin kyllä ne maksaa kymmeniä euroja. Mä sanoisin 7, 8, 90 sitä luokkaa, niin se jatko tälle tulkinnalle on kympin verran. Ja siinä on tosiaan, mä tuossa joku aika sitten kerroin, mutta mä kerron sen nyt taas uudestaan. Eli niissä jatkotulkinnoissa on se idea, että nyt jos tämä resonoi sulla, niin sä saat ikään kuin sen jatkotulkinnan sillä 10 eurolla. Ja se jatkotulkinta on luotu sen takia, että mä en pysty vaikka tekemään 5 ihmiselle. Mun aika ei valitettavasti tällä hetkellä riitä.
niin mä en pysty vaikka tekemään 5 ihmiselle omaa yksityistulkintaa. Ja jos mä tekisin 5 ihmiselle oman yksityistulkinnan vielä tänään, niin sit jokainen heistä maksaisi mulle 10 € per tulkinta. Mutta nyt jos nämä 5 ihmistä ostaa tämän jatkotulkinnan vielä tämän tulkinnan jatkoksi, niin se kustannus jakautuu kauniisti näiden 5 ihmisen kesken. Siitä tehdystä työstä. Niin se on ollut tämän idea. Miksi tämä jatkotulkinta on syntynyt? Koska mä oon joutunut sanoon niin paljon. Mä saan niitä viestejä, oon saanut ja saan edelleen, että onnistusko näiden jatkotulkintojen tekeminen, mutta valitettavasti ei tällä hetkellä mulle ole aikaa siihen, niin tämä on se, nyt miten mä oon niinku ratkaissut tämän ongelman. Et pystyn, koska se tuntuu tosi pahalta niinku sanoa, että mä en pysty auttamaan sua, että mulla ei ole aikaa. Juuri tämä, mistä täällä puhuttiin. Niin mä oon ratkaissut sen tällä tavalla. Elikkä, niin aivan, tämä on yksi esimerkki tästä. Eli ei tarvi niinku kieltäytyä ja kääntää kylmästi selkää muille ihmisille, vaan silloin kun sä oot siinä omassa voimassa, niin sä keksit niitä ratkaisuja, sulla on se intuitio käytössä. Se löytyy se tapa kyllä. Esimerkiksi niinku tämä nyt vaikka tämä tulkintahomma tässä esimerkkinä. Se löytyy. Ja silloin se on sellainen, joka vielä palvelee kaikkia. Sit ihmiset pääsee vielä siinä huokeammalla kuin normaalisti. Niin se on sen takia olemassa. Mutta joo, se löytyy taas jälleen. Niin sit siinä katsotaan vähän vielä tarkemmin, että onko täällä kyse työstä, onko täällä kyse rakkaudesta, mistä tässä on kyse. Ja otsikon perusteella tiedät, että onko se sun juttu. Eli jos mä nyt otsikoin, mä en vielä tiedä mikä sen otsikko on tietenkään, kun mä en ole sitä tehnyt, mutta jos sä näet otsikon perusteella, että nyt siellä on kyse parisuhteesta ja sulla ei ole sellainen tässä nyt työn alla, niin älä ihmeessä silloin osta sitä. Jos sulla on kyse esimerkiksi vaan työstä tai jostakin ihan muusta. Otetaan tästä ohjausta enkeleiltä pakasta vielä. Kortti tähän loppuun. Vetovoiman laki. Jokainen ajatus on kuin kylvetty siemen, joka tuottaa välittömän sadon. Ole siis tarkka siitä, millaisia siemeniä kylvät. Sinulla on valta valita ajatuksia, jotka heijastavat rakkautta, rauhaa ja sopusointua. Pyynnöstäsi olemme aina valmiita kohottamaan energiasi korkeammille värähtelytasoille. Kyllä. Tällä maljojen ysin energialla me vedetään niillä meidän valinnoilla, niin kuin oli puhetta, että mitä me valitaan. Me voidaan aina valita suhtautua 2 eri tavalla tai monella eri tavalla asia. Vaikka tulisi se peruuntunut tapaaminen, niin me voidaan aina valita. Enkelit lähettivät sinulle tämän kortin siksi, että he haluavat muistuttaa sinua vetovoiman laista. Sen avulla sinun on mahdollista saada aikaan parannuksia nykyiseen tilanteeseen. Valittaminen ja turha huolehtiminen houkuttelevat elämääsi vain lisää samankaltaista energiaa. Kohota siis ajatuksesi enkelien avulla sellaisille taajuuksille, jotka tuovat elämääsi toivomiasi asioita. Luo useamman kerran päivässä mielikuva, jonka mukaan ongelmallinen tilanne on jo ratkennut
ja kaikki on sujunut toivomallasi tavalla. Ole kiitollinen siitä, että asiat ovat jo sillä tavalla, hengen tasolla, mikä aina edeltää niiden ilmentymistä fyysisesti. Keskity toiveisiisi ja unohda murehtiminen ja valittaminen. Jos haluat vetää puoleesi tietynlaista henkilöä, pyri nousemaan hänen kanssaan samalle energeettiselle tasolle. Henkisen energiasi lisääntyessä on hyvin tavallista, ette tunne enää tarvetta vetää puoleesi matalampaa energiaa ihmissuhteissa tai elämässä ylipäätään. Jotkut asiat, tilanteet ja ihmissuhteet päättyvät ja uusia tulee niiden tilalle. Tai just sitä, mistä me puhuttiin. Enkelit auttavat sinua kaikkeen tähän liittyvässä. Sitten kun tästä tulkintahommasta vielä oli puhe, niin mulla tuli tässä se esimerkiksi taas tämä, että kun mä oon saanut näitä viestejä, että vitsi se sun tulkinta resonoi mulla, että voisitko sä tehdä mulle siihen jatkoa, että mä haluaisin tietää lisää siitä, niin niitä tuli mulle tosi paljon ja mä jouduin aina sanoa, että mä en valitettavasti pysty ja niin ihanasti ihmiset on vastannut mulle, että mä ymmärrän ihan täysin, että se aika on rajallinen, mutta mua jäi silloin vaivaamaan, että koska mä tiedän sen, että silloin kun on sellainen tilanne, että tarvii apua, niin silloin tarvii apua. Et kiitos niille, jotka on pyytänyt sitä apua, koska siis heidän ansiosta se on syntynyt toi. Ja mä lähdin miettimään, että miten ihmeessä mä saan tämän ratkaistua. Että mun on pakko niin kuin keksiä tähän joku ratkaisu. Että mä en pysty niin kuin elää tämän asian kanssa oikeasti. Se tuntuu tosi tosi pahalta. Mutta mä en jäänyt valittaan, enkä huolehtiin turhaan. Mulla käväs mielessä, että voi herra isä, että vaatii sitä jonkunlaisen nyt teknisen ratkaisun, koska siis mä oon oikeesti, ei pitäisi sanoa ääneen näitä asioita, mutta mä oon oikeesti huono kaikessa tämmöisessä tekniikkaan liittyvässä. Et miten mä muka pystyn tämän? Mä tiesin, että tähän on jonkinlaisia tämmöisiä ratkaisuja olemassa, mutta mä ajattelin, että miten mä muka pystyn ja osaan tehdä sen asian. Että voiko se muka olla mahdollista? Ja saanko mä nyt sen oikeasti muka sellaiseksi, niin mulla tuli vastaan sit sellainen sovellus, mulla tuli vastaan sellaiset asiat. Ne tuotiin mulle. Silloin kun mä sydämestäni halusin sen tehdä, auttaakseni, aidosti. Ne tuotiin mulle kuin tarjottimella, oikeasti. Se on taas pitkä juttu, miten, mutta ne tuotiin. Heti kun mä pyysin apua. Mä pyysin apua ja mä nimenomaan luotin ja mä loin sellaisen mielikuvan, että mä saan tämän asian tehtyä. Mä saan tämän jotenkin huolehdittua, mä saan tämän jotenkin menee läpi. Ja jos mä en osaa, niin mä voin pyytää apua. Mutta tiedättekö, että mä en olisi joutunut pyytämään apua. Ja sekin on ihan ihmeellistä. Yhtenä esimerkkinä vaan. Että kyllä se vaan näin on. Mä toivon, että tästä oli teille apua. Ja ne, jotka jatkaa, niin nähdään kohta siellä linkissä. Ja kiitos. Kiitos, jos sä tykkäät tästä mun videosta. Kiitos sydämestäni, jos sä tilaat tämän mun kanavan. Sillä on ihan valtavan suuri merkitys. Ja ennen kaikkea. Ja kaikkein eniten kiitos, kiitos, kiitos siitä, että juuri sinä olet siellä. Kuullaan taas pian. Moikka!